Huomenta kaikille täältä Tuira S-Marketista. Meillä on ollut tällä viikolla täällä remonttia. Nyt lähdetään katsomaan, että miten remontti on meillä sujunut. Täällä meillä Terhi tekee vielä viimeisiä hyllykarttoja. Remontin suunnittelu aloitettiin marras-joulukuussa, kun meillä tuli yksi vuosi täyteen täällä uudessa Tuirassa. Ja lähdettiin tarkastelemaan ensimmäisenä, että mitä meillä omistajat ostaa ja mihinkä tuoteryhmiin tarvittaisiin lisää tilaa ja mitkä tuoteryhmät taas ei sitten ihan niin kiinnostavia välttämättä olekaan, että mistä saataisiin annettua sitten lisää tilaa näille menevimmille tuotteille. Juoma-osasto meillä kasvo suht paljon, varmaan semmoisen lähemmäs 10 moduulia yhteensä. Ja saatiin tänne tosi hyvin valikoimaan semmoisia tuotteita, mitä omistajat oli toivoneet. Täällä Janne hyllyttelee viimeisiä kuormia hyllyyn. Juoma-osastolle hankittiin myös tommonen uusi kylmätiski. Täällä on vielä vähän tämmöisiä remontin jälkeen. Huomenta Linda. Huomenta. Remontin jälkiä vielä havaittavissa. Tämä on semmoinen viimeistelypäivä ja viimeiset kuormat pitäisi tänään tulla, niin saadaan myymällä hyvään kuntoon ennen viikonloppua ja pääsiäistä. Sitten mennään käväiset täällä meidän makeisosastolla. Täällä kanssa laajennettiin valikoimia ja saatiin paljon meille uusia tuotteita ja vähän näyttävyyttä tuohon makeisosastolle. Ison mullistuksen koki myös tämä WC- ja pesuainevälikkö. Täältä kavennettiin WC-talouspapereita, niin saatiin pesuaineelle paremmat valikoimat. Ja sitten en voi olla esittelemättä tätä meidän mahtavan värikästä ja iloisen näköistä hevi- ja kukka-osastoa. Tämä on kyllä tämän kaupan kruunu, ehdottomasti. Tähän päätän tämän päivän kierroksen. Pari tuntia vielä Tuirassa ja matka jatkuu kohti Puokkaria. Hyvää viikonloppua!